Moi, katsot Pottukoiran kanavaa, se on tosi hyvä, vaikka mä en tiedä kuka se on. Huomenta, sehän on aikainen perjantai-aamu, kello on 5:50. Aikaisin ollaan liikenteessä, 5:50 on kello. Pitää tuossa käydä tankilla ja vähän asioilla tuossa heti aamusta. 6 aikaa aamusta heti bisneksiä. Joo, kuka muu muka, joo. Pitäisköhän sitä ruveta räppäriksi. Kuka muu muka. Tos yllättävän helppoa tuo räppä. Pitääpä laittaa tuo valo nyt pois. Lähtee tästä ajamaan. Terveisiä persistä, saatanaa. No niin. Nytpäs Pottu tankkoo tuossa ja vähän laittaa kiiseliä tankkoon. Pitäis käydä tuolla paskamakasiinissa tuossa. Paskamakasiini kiipeslangalle. Vittu, ydinpommi sen vei. Tididididi. Mitä vittua? Preeka Bluetooth kaiuti. Nautin musiikista langattomasti. Vittu ping saatana 2000 miljoonaa. Ei vittu. Suottaa tosiaan tulla langattomasti helvetin hyvin. Kyllä se mä täytyy sanoa, että kyllä se tuo paskapreeka on vallannut nämä markkinat. Ei siitä pidä se yli eikä ympäri. Tuolla on vieläkin noita preekon kameroita. Sinne on tullut uutta tuotetta, riistakamerata. Ei vittu mitään paskaa, saatana. Kaiken näköistä paskaa sitä keksit. Eilen pistin tuossa muuten sitten niin asiasta toisessa, niin eilen pistin tillakseen uuden mikserin. Minä sen entisen mikserin möin silloin tuossa tule tuolla. Radio Sandersille myös sen entisen mikserin, niin uusi mikseri tullut radiohommiin tuossa ja siitäpä se lähtee sitten tuossa liikenteessä. Mitä helvettiä. Ei vittu mitkä jonot, saatana. Onko kukka muuten siellä katsojista käyttänyt ikinä penisrengasta? Se on ihan hyvä se penisrengas. Siinä saa veren pakkaa tumman kunnolla kyrppän, niin siinä kuule, siitä tullaan kyrvästä kuule semmonen monsteri, että oikein kun se veri pakkaattuu sinne ja suonet kuule oikein pullottaa, niin sillä on kuule mukava ruveta teurastamaan pillua. Kunnolla murjo sitten kuule pillu, niin että akala on sen jälkeen 2 viikkoa sen jälkeen, niin häpyhuulet törröttää sillä oikein niinku akoilla kun on se duckface ilme, niin pillu häpyhuulet törröttää samalla lailla oikein ammolla. Siinä voi akka todeta, että tuli paha suotua vähän monsteria. Mä ajattelin, että voisi semmosen palveluun tehdä niinku, että naisille, kun naisilla on erilaisia fantasioita, joilla on jopa semmosia fantasioita, että ne otetaan väkisin, niin Pottukorva järjesti semmosen palvelun, että minä niinku seuraan mukaan vaikka aatolajia ja sitten tulee ajan perässä ja lähden seuraamaan jostain ja sitten tulee kotiin niinku perässä ja vittu heitä ettei, se revii housut kappalle niinku luolamies ja painan sen enneen vasten ja annan monsteria kannikkaa. Semmonen palvelu. Pottukoiran allin one palvelu. Katsotaanpas kuinka voi mennä, kun pemari menee ohi. No niin, ja katsokaa nyt. Sieltä piti vaan tulla perkele sillä pemarilla. Sieltä piti vaan pemarilla ohi tulla. Siellä Facebookissa joku ihmetteli, että minkä takia minä ostan mikserin, kun ei ole radiotakaan enää. Tähän ei voi sanoa, kun tuossa, että
Joo, tuon näköinen on sitten se uusi mikseri, mikä tullut. Siinä on vittu nipuskata ja napuskata, kuule. Siinä on tuossa opettelu. Siinä sulla on tuossa opetella. Siihen tullut sitten semmonen telinekki. Se ei oo pöydänpinnä, se tullut semmonen, että se on koholla niinku. Semmonen teline tullut, niin se on... Kyllähän se varmaan puolen vuoden jälkeen, yli puolen vuoden jälkeen, kun ensimmäisen kerran sitten kaljoa otettiin ja pidettiin lähetys, niin suottahan sitä vittu joo tulla, kyllä niin. Tuossa on sitten, siinä on sitten hieno kännykkäteliin valaammin, oottamassa. Siitä vittu pystyy säätämään ja kääntämään ja tuommoisen se vittu pottukora. Remootti Atlas teki tuommoisen telineisiin. Vittu. Se on saavia. Pusi pusi kaikille, myös vihaajille. Pusi ja hali, pusi ja hali. Ja vitut, haistakaa vittu, hei.